Tervetuloa Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin puolesta myöskin THL:n edustajille tähän ja kaikille muillekin, jotka on kiinnostuneena tulleet seuraamaan tätä tilaisuutta uusista sähköisistä palveluista täällä sairaanhoitopiirissä. Missä me ollaan nyt? Meillä on joitakin sähköisiä palveluita potilaalle. Täällä voi varata aikoja johonkin laboratoriotutkimuksiin, apuvälinekeskuksiin, tulla tutustumaan meidän synnytysosastoon ja linkkejä joihinkin kansallisiin palveluihin, joista tässä tänäänkin ehkä puhutaan. Mihin me voitaisiin mennä ja missä maailmalla ollaan, jos katsotaan isoja terveyspalvelun tuottajia eri puolilta maailmaa, niin järjestään ne tarjoavat varsin laajat sähköiset palvelut asiakkailleen. Tämä Kaiser Permanente yksi, varsinkin Yhdysvaltain länsiosissa erittäin iso palvelutuottaja. Siellä on tämmöinen tietoturvallinen viestien välityskanava potilaan ja lääkärin välille. Palvelumaksut voi hoitaa tuolta kautta, ajanvarauksia voi varsin laajasti hoitaa, omia potilasasiakirjoja voi lukea sähköisesti. Samoin tuossa esimerkki Mayo-klinikan sivuilta. Ja jos katsotaan, minkälaisia appeja esimerkiksi iPhoneille Mayo-klinikka tarjoaa, niin tämä on varsin kattavaa. Omaa labrahistoriaa voi seurata grafiikkana tai röntgenkuvat näkyy puhelimessa. Ja kaikenlaisia viestiä ja ajanvarauspalveluita on olemassa. Se ollaan siis varsin pitkällä. Ja myös muualla. Espanja on hyvin innovatiivinen näiden sähköisten palvelujen kehittämisessä tällä hetkellä. Tuo esimerkki on Espanjan pohjoisosista. Baski-alueelta. Heillä on tämä Osarean kehittämishanke, jonka tuloksena varsin suuri osa sairaanhoitopiirin sellaisista palveluista, jotka aiemmin on tuotettu niin, että potilas tuli fyysisesti paikalle, niin on siirtyneet joko netin tai puhelinpalvelujen välityksellä näille potilaille annettavaksi. Ja myös niin kuin nämä taloudelliset vaikutukset huomioiden investointikustannukset näihin järjestelmiin, niin he ovat hyvin merkittävästi säästäneet myös rahaa tällä alueella, ja potilaat kokee, että palvelu on parantunut. Se ollaan siis varsin aktiivisia maailmalla. Britanniahan on pitkään tehnyt töitä erityisesti, jos ajatellaan tällaista, että millä perusteella potilas voisi valita hoitopaikkansa. Silloin itse asiassa useitakin eri sivustoja, joista voi vertailla muun muassa heidän sairaaloitaan. Tässä nyt esimerkki ihan satunnaisesti yhdestä brittiläisestä sairaalasta, jossa eri alueita on arvioitu tämmöisillä liikennevaloilla, ja ne toimii linkkeinä niin, että sieltä pääsee tarkemmin katsomaan, että mihin nämä arvioinnit perustuvat. Tai se menee niin pitkälle, että voi miettiä, että kenen lääkärin hoitoon haluan. Jos haluaisin sydänkirurgiaan Southamptonissa, niin mä voin hakea sieltä NHS-sivuilta, että minkälaisia sydänkirurgeja Southamptonissa on, ja sieltä tulee sitten lista henkilöitä. Tuossa nyt siitä otosotin sen takia, että siinä on hyvä ystäväni Markku Kaarne harrastaa siellä sydänkirurgiaa, ja hän joskus antoi luvan, että hänen datansa saa esitellä, tosin tämähän on täysin julkista, että ei tässä sikäli mitään lupaakaan tarvita. Mutta niin kuin näette, siellä on tämmöinen OK-merkki niiden kirurgien kohdalla, joiden sairaalakuolleisuus on tilastollisesti hyväksyttävällä alueella. Ja sitten siellä lukee tuo View Source Information, jos siitä klikkaa, niin pääsee katsomaan tarkemmin, että mihin tämä arvio perustuu esimerkiksi. Nyt tuossa Markun kohdalla se johtaa tämmöiseen Britannian kardiotoraasikkeli
sydän- ja rintakehäkirurgien yhdistyksen sivuille. Ja sieltä löytyy esimerkiksi statistiikka siitä, että minkälaisia leikkauksia Markku Kaarne tai kuka hyvänsä muista näistä arvioidusta kirurgeista on tehnyt. Valtaosa on ollut puhtaita ohitusleikkauksia, mutta hän kun on tämmöinen lasten sydänkirurgi, niin siellä on aika paljon myös tuo all other, tämmöistä synnynnäisen sydänvian kirurgiaa. Tästä pääsee edelleen siihen, että mikä hänen potilaidensa sairaalakuolleisuus on ollut. Tuolla aikavälillä 377 leikkausta, jossa sairaalakuolleisuus on ollut 2,4%, eli aika lähellä Britannian sydänkirurgien tilastollista keskiarvoa, ja sitten siinä on tuollainen punainen raja siitä, että mikä nyt jollain tavoin on hyväksyttävä kuolleisuus. Paljon on tehtävissä. Mä itse pohdin, että mitä me tarvitaan. Siis ensimmäinen minusta on avoimuus. Jos ajattelette tätä, niin meillä on mun mielestä vielä pitkä matka siihen, ennen kuin edes hyväksytään sitä, että tämän kaltaisia tuloksia voidaan julkaista. Mitä näytin tuossa esimerkiksi Britanniasta. Syntyy keskustelua siitä, että voiko tällaista ja minkälaisia virheitä näissä on. Ja toki niin kun tämmöinen tilastollinen analytiikka vaatii myöskin huomattavan paljon resursseja. Tämä sisällön tuotanto on ehkä kaikkein suurin kysymys. Minusta tässä tarvitaan yhteistyötä. Millään sairaalalla tai edes THL:llä, joka tietääkseni ensi vuonna taistelee huomattavasti supistuvan budjetin kanssa. Näitä ei niin kuin yksi organisaatio Suomessa pysty tuottamaan tätä sisältöä siinä laajuudessa, että riittävästi palvelee kansalaisia, vaan meidän täytyy tehdä yhteistyötä sillä tavoin, että jaetaan sitä työtä ja lähdetään pohtimaan, että kuinka esimerkiksi tämmöistä varsin pitkälle menevää tilastoanalytiikkaa voidaan tehdä, jotta se oikeasti palvelee potilaita siinä, kun he valitsevat hoitopaikkaansa. Ainakin itse näen, että tämmöiset kovat mittarit on olennaisesti merkittävämpiä kuin se, että miltä se nyt tuntui se sairaala. Toki sekin on tärkeää, että mikä on potilaan kokemus, mutta meidän pitäisi pystyä tuottamaan myöskin kovaa sisältöä. Tässä me tarvitaan siis avoimuutta ja yhteistyötä. Ja sitten on tärkeää, että me lähdetään liikkeelle. Jos katsotaan sellaisia hankkeita maailmalla, jossa on integroitu perusterveydenhuoltoa ja erikoissairaanhoitoa ja sosiaalitointa, niin niiden ehkä johtava teema ja merkittävin muuttuja siinä, että mitkä hankkeet on onnistuneet, on johtaminen. Se, että on asetettu tavoitteet ja systemaattisesti tehty työtä, jotta pystytään etenemään niitä tavoitteita kohti. Ne on pitkiä hankkeita, vaikeita muutoksia, mutta siinä tarvitaan tällaista johtajuutta, visionaarisuutta ja dynaamisuutta. Ja sitten näitä minusta kannattaa lähteä pohtimaan varsin innovatiivisesti, mitä voidaan tehdä, jotta me Suomessa taas tälläkin sektorilla päästäisiin maailman kärkeen. Siksi minusta on tärkeää, että tälläkin alueella lähdetään rohkeasti eteenpäin, lähdetään kehittämään meidän alueen asukkaille entistä parempia palveluita myös tässä sähköisellä alustalla. Ja laitetaan itsemme likoon tällaisten asioiden eteen. Näillä sanoilla toivotan, että tästä tulisi hyvä seminaari ja myös vähän niin kuin lähtölaukausta tämän asian edelleen kehittämiseksi täällä. Ja lopetan vielä siihen, että tällä Hämeenlinnan alueella paitsi sairaanhoitopiiri, niin kaupunki on kyllä ollut hyvin aktiivinen, että olemme kiinnostuneet, haluamme viedä näitä asioita eteenpäin ja toivotan teille hyvää seminaaripäivää. Kiitos.